Moikka kaikille! Mä en oo nyt tehnyt suomenkielistä videoa kuinkahan pitkään aikaan? Ehkä 3 vuotta jo? Mä en edes tiedä tässä kohtaa. Mutta siitä on siis tosi paljon aikaa, että saa nähdä miten tää menee. Saa nähdä miten tää mun suomenkieli luistaa. Anyways, tänään mä haluan vähän jutella teidän kanssa. Tai siis puhua yksin, koska kukaan ei vastaa mulle. Mutta tänään mä haluan vähän puhua tosta amerikkalaisesta high schoolista. Ja siitä, miten Hollywood vähän valehtelee. Enemmän kuin vähän. Mä haluan siis puhua amerikkalaisesta high schoolista ja millaista se oikeasti on. Me ollaan kaikki tietenkin nähty amerikkalaisia elokuvia, TV-sarjoja, jossa ne hahmot on high schoolissa. Niiden perusteella amerikkalainen high school vaikuttaa aika kivalta, aika mukavalta, paljon aikaa vaan hengata kavereitten kanssa, seisoo lokeroilla ja pitää hauskaa, tekstata kavereille puhelimella. Siitä on nyt hetken aikaa, kun mä oon siis ollut high schoolissa. Mä valmistuin nyt 4 vuotta sitten. Mutta mä puhun siis sen perusteella, millaista se oli mulle ja mitä mä muistan high schoolista täällä. Eli amerikkalainen high school on siis tosiaan tosi ensinnäkin erilaista kuin elokuvissa, mutta myös erilaista kuin Suomessa. Mä en oo Suomen lukiossa ikinä käynyt. Mä oon ollut siellä 1 päivän. Itse asiassa puoli päivää. Mä en olisi ollut siellä koko päivää. Että mun käsitys suomalaisten lukioista ei ole kauhean kattava. Mutta amerikkalainen high school on silti tosi erilaista. For sure. Täällä ei ole minkäännäköistä ammattikoulua, mitään pääsykokeita, JNE. Suurin osa oppilaista menee siihen high schooliin, jonka alueella ne asuu. Vähän niin kuin alakouluun sekä yläkouluun. Ne menee myös siihen high schooliin, minkä alueella ne on. Mikä Suomessa on joskus totta tietenkin, mutta Suomessa oppilaat myös saa hakea eri high schooleihin, tai siis lukioihin. Oppilaat saa hakea lukioihin eri kaupungeissa ja moni niistä lukioista keskittyy tiettyyn aiheeseen, vaikka näyttelemiseen tai laulamiseen tai johonkin muuhun. Ja meillä on myös semmoisia high schooleja täällä. Meillä on myös semmoisia arts high schooleja ja science high schooleja, johon voi hakea, mutta suurin osa oppilaista menee vaan siihen high schooliin, jonka alueella ne on. Mutta näitä erityis high schooleja on myös olemassa. Mutta ammattikouluja ei ole. Täällä lukio eli high school on osa perustutkintoa. Mutta nyt kun me ollaan vähän niinku käyty noi basics läpi, niin puhutaan vähän siitä, millaista high school täällä on oikeesti. Elikkä siis kaikissa näissä Hollywood-elokuvissa, TV-sarjoissa, kuten mä vähän mainitsin jo, niin niillä oppilailla ei hirveästi aikaa vaan oleilla ja oleskella ja ne juttelee hirveästi toistensa kanssa ja vaan hengaa jossain käytävällä ja lokeroilla ja koko ajan on puhelimessa tai tekstaamassa tai googlettaa jotain. Mitään tätä ei tapahdu oikeesti high schoolissa. Mun high school alkoi about 7 aamulla, 7.15, 7.20 aamulla. Ja me oltiin koulussa 2.15 asti. Eli erittäin aikaisin, mikä tarkoitti, että bussi tuli vielä aikaisemmin. Mä itse asiassa kävin bussilla koulussa vaan 1 vuoden. Mun ensimmäisen vuoden high schoolissa, siis me muutettiin tänne just ennen mun ekaa vuotta high schoolia. Ja mun eka vuoden mun äiti vei mut kouluun, koska se lupasi, että ekan vuoden mä vien sut ja hain sut koulusta. Sen jälkeen en enää. Mä en muista enää, milloin se bussi lähti. Tai siis milloin se tuli niin kuin mun naapurustoon. Se, miten ne bussit toimii, on, että high schoolilla on tietty määrä busseja, jotka menee sen high schoolin alueen naapurustoihin ja hakee sieltä ne oppilaat. Mun bussipysäkki, mitä siis ei ole merkattu mitenkään tietyllä tavalla. Mun mielestä tuli kirja kotiin, jossa kerrottiin, että missä kohtaa se bussi ottaa mut kyytiin. Se mun bussipysäkki oli ihan alle 5 minsan päästä. Mä näen sen meidän yläkerran ikkunoissa suurin piirtein. Et se oli tossa, mulla kesti minuutti, kun mä kävelin sinne, niin mulla se oli tosi lähellä. Mikä oli hyvä, koska mä olin vähän aina myöhässä. Mä käytin bussia vaan 1 vuoden ajan. Ja sen jälkeen mä sain auton ja mä sain itse asiassa parkkipaikan meidän koululta myös. Mikä on vähän enemmän sitä, mitä näkee elokuvissa. Siis bussissa ihmiset paljon kanssa juttelee, sosiaalisoi,
jos sulla on siis kavereita, jotka on samassa bussissa kuin sä. Mikä mulla oli yksi mun hyvä kaveri, oli samassa bussissa mun kanssa, niin me juteltiin aina sit siellä, mikä oli tosi kiva. Mutta muuten koulussa hengaaminen, sä oikeesti näit sun kavereita vaan aamulla, jos sä tulit ajoissa kouluun. Aamulla ennen kuin eka kello soi, yleensä se eka kello soi about 5 minsaa ennen kuin eka tunti alkaa. Mun mielestä oli about 5 minsaa. Aamulla, jos sä tuut sen verran aikaisin kouluun, niin sä et voi vaan mennä sun luokkaan. Mun high schoolissa sun piti mennä siihen meidän niin kuin aulaan, ja kaikki oppilaat on siellä. Siihen asti, kun se eka kello soi. Eli siellä sä voit jutella kavereitten kanssa ja hengata, ja yleensä ihmiset vaan seisoo ottaa. Ja sitten sä saatoit nähdä sun kavereita lounaalla. Lounasajassa oli se, että koska meillä oli niin paljon oppilaita meidän high schoolissa, että meillä ei voinut olla kaikilla lounas samaan aikaan. Eli meillä oli 3 eri lounasta. Se, milloin sun lounas oli, riippui siitä, missä sun 3. tunti oli myös. Koska se lounas oli aina 3. tunnin aikana. Eli se oli joko ennen 3. tuntia, 3. tunnin keskellä tai 3. tunnin jälkeen. Eli siis sun lounas riippuu siitä, missä sun 3. tunti on rakennuksessa, missä se luokka on. Ja tietenkin se, että näetkö sun kavereita, riippuu siitä, että onko sun kavereilla sama lounas kuin sulla. Koska jos sun kavereilla ei ole samaa lounasta, niin sit sä et näe niitä lounaalla. Mä muistan ennen kuin lukukausi alkoi, niin mua jännitti aina ihan hirveästi, että onko kellään mun kavereista sama lounas kuin mulla. Mua jännitti se aina ihan hirveästi, koska mä en halunnut istua yksin jossain siellä joko ruokalassa jossain penkillä nurkassa tai sitten aulan lattialla. Muuten meillä ei ollut oikein mitään välituntia tai mitään. Meillä oli 4 tuntia päivässä. Jokainen tunti oli about tunti 15 minsaa, jos mä muistan oikein. Oliko se vai 1,5 tuntia? Ja tuntien välissä oli about 5-6 minsaa, jolloin sun piti mennä seuraavaan luokkaan. Tää on iso rakennus. Eli sulla ei ole aikaa pysähtyä juttelemaan kavereitten kanssa, varsinkin jos sä oot tässä nurkassa ja sit sun seuraava luokka on tässä nurkassa. Eli se 5 minsaa oikeesti meni kävelemiseen. Ja sä et halunnut olla myöhässä tunnilla, koska jos sä oot myöhässä, sä et pääse sinne luokkaan sisään, vaan sä meet vähän niinku jälki-istuntoon. Mä oon kyllä onneksi aika nopea kävelijä. Eli riippuen missä se mun seuraava luokka oli, joskus mulla oli oikeasti aikaa käydä esimerkiksi vessassa siinä 5 minsan aikana. Mutta jos ei ole aikaa, niin sit sun pitää mennä tunnin aikana. Ja jos haluat mennä tunnin aikana vessaan, niin sun pitää ensinnäkin pyytää lupa. Sun pitää pyytää lupa opettajalta, että saako sä mennä vessaan. Jos se opettaja on just silloin opettamassa, selittämässä jotain, niin se todennäköisesti sanoo ei. Jos se opettaja sanoo kyllä, saat mennä, niin sä et voi vaan lähteä sieltä luokasta pois ja mennä sinne vessaan, ei. Lukukauden alussa me saatiin aina semmoset kalenterit. Me saatiin semmonen agenda-kalenteri, johon oppilaat sai kirjoittaa esimerkiksi kaikki niiden testit, kotitehtävät, jne. Mä käytin omaa kalenteriani tosi paljon. Mä kirjoitin sinne just kaikki mun kotitehtävät, testit, jne. Kaikki semmoset, että mä en unohtaisi mitään. Osa oppilaista ei käyttänyt niitä paljon mitään. Sä tarvit myös sitä kalenteria, jos sä halusit päästä vessaan. Eli se, miten sä käytät sitä kalenteria vessaan menemiseen, on se, että sä tietenkin kysyt opettajalta, hei, voiko mä mennä vessaan? Opettaja sanoo, joo, voit mennä. Eli sit mä merkkaan sinne kalenteriin, mä merkkaan sinne oikean päivämäärän alle, että mä menen vessaan ja sitten kellonaika, eli mikä kellonaika on nyt. Ja sitten mä vien sen sille opettajalle ja se opettaja allekirjoittaa sen. Ja sitten mä saan mennä vessaan. Ja osalla opettajista oli myös semmoisia sääntöjä, jossa ne sanoi, että hei, sä voit mennä vessaan vaan 3 kertaa lukukauden aikana. Vaikka sulla on tää kurssi joka ikinen päivä. Mä en päästä sua vessaan, vaikka kuinka ois hätä. Vaan 3 kertaa puolen vuoden aikana. Ja nämä säännöt ei siis lopu tähän. Eli ei puhelimia. Puhelimia ei saanut olla käytössä näkyvillä mitään koko päivän aikana. Paitsi jos opettaja sanoi, että hei, ota puhelin esiin, me pelataan nyt Kahoottia. Mutta jos puhelin oli näkyvillä, kun se ei saanut olla näkyvillä,
ja opettaja tai joku koulun työntekijä näki, niin se sai ottaa sen puhelimen sulta, ja se ei todennäköisesti palauttanut sitä koko loppupäivään, tai ne ei palauttanut sitä ollenkaan, vaan sun vanhemman piti käydä hakemaan se sieltä koululta. Meillä oli myös pukukoodi, eli meillä sai olla omat vaatteet päällä, mutta siihen oli sääntöjä. Esimerkiksi jos sä haluaisit laittaa leggingsit jalkaa, niin sulla piti olla paita, joka on tarpeeksi pitkä, että sun pehvä ja näin oli kaikki piilossa. Jos sun paita on liian lyhyt, niin ei pojat pysty keskittyä. Jos sä haluaisit laittaa mekon tai hameen tai shortsit päälle, niin sun piti katsoa, että se helma on pidempi kuin mitä sun käsivarsi. Eli jos sä laitat sun käsivarren roikkuun sun sivulle, niin sen piti olla pidempi kuin missä sun toi sormet loppuu. Just tämän tapaisia sääntöjä meillä oli. Vaikka Hollywood ja elokuvat ja TV-sarjat saa aika paljon väärin, se ei tarkoita, että kaikki on väärin. TV:ssä usein ne näyttää, kuinka tärkeitä esimerkiksi urheilu ja urheilujoukkueet on high schoolissa. Tää on ihan totta ja ihan oikein. Mä voin kyllä sanoa, että mä en ikinä käynyt jalkapallopeleissä high schoolissa. Tarkoitan siis amerikkalaista jalkapalloa. Mä en käynyt yhdessäkään niistä. Syksyllä niitä on paljon, koska syksyllä on jalkapallo season. Mä ite en ikinä käynyt, mutta tosi moni kävi. Kollegessa mä kävin yhdessä pelissä. Mutta siis urheilujoukkueet on tosi tärkeitä kouluille. Ja siis niillä on paljon harjoituksia ja pelejä. Harjoitukset on yleensä koulun jälkeen, mikä sinänsä on hyvä, että koulu loppuu niin aikaisin päivällä, koska sitten on aikaa harjoituksiin. Sama juttu kerhojen kanssa. Kerhot on myös tosi tärkeitä ihmisille. Niitä oli vaikka mitä. Olin parissa kerhossa mun ekana vuonna, 9-luokalla. Sen jälkeen mä en oikein jaksanut kiinnostaa. Mä en myöskään urheilu, by the way. Mä en ole urheilija millään tavalla. Ja siis joka lukuvuosi meidän koululla oli näytelmiä ja musikaaleja. Ja niihin sai aina tietty hakea ja yrittää esiintyä niihin, jos halus. Ja vielä yksi juttu urheilusta, että jokaisella koululla on myös maskotti. Ja se on tietenkin heiluu siellä kaikissa peleissä ja muissa koulun tapahtumissa. Mun high schoolin maskotti oli a knight, eli ritari. Aika usein ne on kyllä eläimiä, jne. Mutta meidän oli ritari. Se, mitä ne on myös oikein elokuvissa, on, että amerikkalainen kouluruoka ei ole hyvää. Suomen kouluruoka on niin täällä. Eli siis mulla oli omat eväät joka päivä. Just joku voileipä ja jotain sen kanssa. Siinä taisi nyt olla kaikki, mitä mä mietin tällä kertaa. Jos sulla on mitään muita kysymyksiä high schoolista, mistään muusta, niin kysy. Jos sä haluat, että mä teen samanlaisen videon tai samantapaisen videon kollegesta, mä voin tehdä sen myös. Mä muistan kollegesta enemmän, koska mä just valmistuin. Mutta kiitos kun katsoit. Sori, mun suomen kieli on harjoituksen puutteessa. Mutta mun mielestä on niin kiva välillä vaan puhua suomeksi. Tulee sitä harjoitusta, mutta myös tulee käytettyä omaa äidinkieltä, niin mä tykkään siitä. Mutta anyway, kiitos kun katsoit ja moikka!